Elikkä ihan ensiksi, kuka olet? Anne, Raumalta. Ja kuvaile itseäsi 3 sanalla. Räväkkä, iloinen, kova puhumaan. No, mitä sä tuot henkilönä tonne BB-taloon? Just sitä, että paljon puhetta ja varmaan mielipiteitä puolesta ja vastaan. No, mikä sun piirteistä sä luulet, että ärsyttää muita kanssa-asukkeja kaikista eniten? Just se, että mä en ole hiljaa. Elikkä puhetta. No, miten sä sitten suhtaudut tuohon tulevaan julkisuuteen, mitä toi BB sulle tulee sitten luultavasti tuomaan? Sen näkee sitten, kun sieltä tulee pois. Et otetaan joka päivä kerrallaan ja sen näkee sitten, mitä se sitten on. No, mitä sitten ne kamerat? Kuinka nopeasti luulet, että unohat ne kamerat siellä talossa? En tiedä. Saattaa mennä päivä 2 viikkoa. Sen näkee sitten. Toivottavasti nopeasti. Entäs mikäs tulee olemaan sun ensimmäinen sääntörikkomus? Aika paha. Se, että mä en herää silloin kuuluu. Se on varmaan ensimmäinen. Kuinka vakavasti sä otat tämän koko kilpailun? Totta kai mä otan vakavasti. Enhän mä tässä olisi muuten. No, lähdet sä sinne niinku etsimään itseäsi vai voittamaan vai? Mä teen ne molemmat. Mä löydän itteni ja tuun voittajana takaisin. Mitä sä sitten aiot tehdä niillä voittorahoilla? Mä maksan varmaan velkoja pois ja pidetään kavereiden kanssa bileet ja ostellaan läheisille sitten jotain kivaa. No mitä sitten, mikä on ollut se suurin asia, mitä oot joutunut täällä ulkomaailmassa järjestelemään, kun oot lähtenyt tänne BB-taloon? Kyllä se on varmaan se tavaroiden miettiminen ja sitten toi henkinen kantti, että se pysyy polla kunnossa. Niin. Miten siihen on sitten valmistauduttu, että polla pysyy kunnossa? Se on, niin, ollut paljon kavereiden kanssa ne vapaa-ajat, mitä on ollut, ja sillä voimalla, että siellä ne odottaa, kun mä takaisin tuun. Oliko se vaikea pitää kavereilta salassa, että hei, mä pääsin BB-taloon? No totta kai on. Miten, meinasko ikinä lipsahtaa niille kavereille, että? Ei, kyllä se niin takaraivos on, että hiljaa ollaan. Ja. No mitäs sitten vielä viimeisenä, niin minkä luulet, tai niinku, mitä luulet, että mikä on niinku se rankin asia siellä niinku itse talossa? Mä luulen, että se ystävistä eros oleminen on jo läheisistä. Että se on rankinta, tulee ikävä. No sitten vielä viimeiseksi, että meinasitko mitään strategiaa vetää siellä talossa? Vai meetkö ihan omana ittenä? Kyllä mä menen omana ittenä, että en mä pysty olemaan mitään muuta kuin mitä mä oon. Okei, hei, kiitos oikein paljon. Kiitos.